Kuuletko sä äänet taivaan, niin kuin suurten vetten pauhuu, ylistyksen äänet valtaistuimeen. Sieltä palvominen raikuu, polvi jokainen nyt taipuu, ääni jokaisen julistaa kunniaa. Laulaa, pyhä, pyhä, pyhä Herra on. Pyhä, pyhä, pyhä Herra oot. Enkelit ja kansa kumartavat, ylistyksen nyt antavat. Pyhä, pyhä, pyhä Herra oot. Valtaistuimesta lähti salamoita ja kuin ukkosen jyly. Sen edessä oli 7 soihtua, Jumalan 7 henkeä. Ja sen edessä oli myös ikään kuin lasinen, kristallin tavoin kimmeltävä meri. Valtaistuimen edessä ja ympärillä oli 4 olentoa, jotka sekä edestä että takaa olivat täynnä välkehtiviä silmiä. Yksi muistutti leijonaa, toinen nuorta härkää, 3. oli kuin ihmiskasvot ja 4. näytti lentävältä kotkalta. Näillä 4 olennolla oli kullakin 6 siipeä, jotka olivat molemmilta puolin täynnä välkehtiviä silmiä. Taukoamatta, päivin öin, nuo olennot lausuvat: Pyhä, pyhä, pyhä